Hei, pojat pärisee. Se on niinku ES Energy Drink. Ihana taukos. ES. Tää on tätä. Oikean värinä. Oh yeah. ES Energy Drink. Suosittelen kaikille poskiaisille, ketkä täällä vitu Hyvinkäällä asuu. Katso, me ei ole paskiaisi. Joo, me ei ole paskiaisi. Täällä on tällaiset pelit menossa ja GTA Vice City Stories ja hirveet pärinät on kyllä. Nurmikollekin annetaan hiukka pärinöitä. Noi. Nurmikko varmaan pärisee aika vitusti aamulla. Jes mun rossipyörä. Hyvää on. Suosittelen aivan kaikille. Vielä kerran. ES Energy Drink. Euroshopper Energy Drink. Nautittava kylmänä teltassa. Maistuu vitun hyvälle.